punaiseen kulmaan. The Red Corner, Sergey Haritonov, Venäjä, Russia. Ja siniseen kulmaan, The Blue Corner, Robert Helenius, Suomi, Finland. Alustaja kehästä ensimmäinen erä. Set us out, first round. Ei se jatko liikkuu, on parempi jatko, on me jatko.
Америка жив! Jälkeen sinisen kulmaukselle 12-7. Sitten ensimmäiseksi loukkaantui 12-7. Round 3. Kom igen, Robbe! Kom igen! Oj! Tilanne kolmannen erän jälkeen sinisille kulmaukselle 25-15. Situation after third round 4. Hyvin Kalle pelasihan muutama sekunnin. Nee. Hyvä Kalle! Tarkasti vaan! Keskity, Robbe! Liikku, Robbe, vähän! Koska se välttää ne pahemmat tällä. Liikku, Robbe, siihen! Tarkasti vaan, Robbe, loppuu.
Ei paljon. Tarkasti vaan. Siinä on lähellä. Siinä on vaan loppu. Siinä on vaan loppu. Siinä on siinä. Tarkasti! Taistele vaan, Robbe! Tarkasti! Tarkasti! Siinä vaikka loppuu! Siinä on siinä! Ei oo paljon. Lyö ja sido sen jälkeen. Hyvä Robbe! Points 32, 21, 32, 21. Sinisen kulmauksen Robert Helenius Suomi Finland. Hyvä Robbe!